Menestysformaatin odotettu kotimainen versio. Tervetuloa tänne Leijonaluolaan. Puhutaan nyt rahasta. Miksei tuommoista aikaisemmista kukaan keksi? Sitten tietysti mietitään, että tässä on vähän niin kuin too good to be true olo. Että... Mä oon valmis tekemään päätöksen. Mä tuun mielellään mukaan. Vähän epäreilu. Mitä epäreilu? No on se epäreilu, että se on enemmän rahaa, niin tekee diilit. Leijonan luola. 10. tammikuuta alkaen Nelosella. Tai katso koko kausi ruudussa jo nyt.